Ok, eli ensimmäinen matsi, niin jokainen ymmärtää, että se ei ole helppo matsi ja se on varmasti meidän nuori joukko ainakin, niin se jännittää tietyllä tavalla aina tämmöisiä alkuja, mutta kyllä mä sillä tavalla me ollaan harjoiteltu hyvin aika paljonkin, että kyllä mä aika luottavaisin mielin mä lähden tähän juttuun, mutta sen mä tiedän, että vastustaja on hyvä ja kokenut tietyllä tavalla ehkä meillä aika vaikeakin vastustaja, mutta katsotaan kuinka käy tänään. Meidän pelaajia, jos haluaa seurata, niin ehkä Felix Åkerlund, Ville Stark, Kim Malone, Mikael Liaskuun, ne on sellaisia pelaajia, ketkä varmasti seuraava peli on FC Espoota vastaan täällä kotona. Kauden avausottelu ja kevään pelit ja kaikki nämä on mennyt tosi hyvin ja joukkue on pysynyt aika ehjänä, ettei ole hirveästi muutoksia ollut. Vähän saatu vahvistettua hyökkäyspäätä ja näiltä osin erittäin luottavainen tekemiseen ja pelaamiseen. Se, että ei tuo ekstra jännitystä kauden avaus. Ja vastustajasta oli vähän vaikea saada tietoa, mutta saatiin ja niin kuin tuli, että paljon nuoria pelaajia ja varmasti haaste sillä lailla ja kenttä tuo pienet haasteet meille, että ollaan hereillä kentän kanssa. Koska ehkä jos katsoo niitä ennakkoon kovimpia joukkueita, niin varmaan Karia on erittäin hyvä joukkue, Klubi 04, Eippi, siitä en hirveästi ole, mutta näyttää, että heilläkin olisi erittäin kova joukkue kyllä. Tasainen tulee ja se mikä tässä on hyvä, niin tulee paljon hyviä kovatasoisia pelejä, että se on niin kuin pelaajille erittäin hyvä ja kyllä meidän pelaajat on mielissään siitä, että on tasainen ja kova sarja. Meillä hyökkäyspäässä Meijeri oli tosi kiva, että tuli takaisin, halu tulla omaan joukkueeseen takaisin ja Niklas Roihan kanssa on erittäin vaarallinen pari ja on lupa odottaa heiltä paljon maaleja tulevalla kaudella. Ottelun tuomitsee Jani Laaksonen ja avustavat tänään Arttu Kukasjärvi ja Esa Vehviläinen. Ottelutarkkailusta vastaa kokenut Jouni Hyytiä. Häärää 17 Petter Maijer sekä 8 Niklas Roiha.
Sai varoituksen. Did you see Kari? Joo, Karin. Joo. Where did you go? Kari. Janne Törmänen. Ja näin saatiin samaten kolmas tasapeli tässä sarjassa.